Mä oon Satu-Maria. Mä oon työkokeilupaikkaa vailla. Mistähän hei täältä mahtaisi löytyä se boostia työllistymiseen ja osaamiseen hanke? Ahaa, täällä on joku haahuilemassa. Terve, ootko etsimässä jotain? Joo, mä oon Satu-Maria ja mä oon työkokeilupaikkaa vailla. Aha, terve Tuomo. Ja meillä on tämmöinen boostia työelämään hanke. Minkälaista työtä saisit vailla? No mä oon pitkäaikaistyötön ja nyt sitten sain TE-toimistosta, Keski-Suomen TE-toimistosta kuulla, että ne rahoittaa tämmöistä boostia työllistymiseen ja osaamiseen hanketta. Ja sain sieltä esitteenkin nähdäkseni ja taisi olla muuten justiinsa tuossa seinällä. No niin. Kiinnostuin kovasti ja minkälaisia työtehtäviä teillä olisi tarjolla? No meillähän on monennäköisiä työtehtäviä, mutta mä vähän haarukoisin sitä ensin, että mitä sä oot tehnyt aikaisemmin? No mä oon tehnyt vähän sitä ja tätä ja ja opinnotkin on jäänyt kesken, mutta mä oon nyt ihan viimeteeksi tehnyt siivousalan hommia. Okei. No kyllä meillä Väentuvalla siivoushommiakin on. On meillä montaa muutakin hommaa. Ja sitten jos opinnot on jäänyt kesken, niin meillä on myös mahdollisuutta suorittaa näitä opintoja vielä sitten niin kuin aikuisiällä niin kuin täydentää ja saada ne valmiiksi. Joo. Ja oppisopimuskin on mahdollista, että kyllä meillä niin kuin mahdollisuuksia täällä on. Okei, se taisikin mainita se TE-toimiston virkailija mulle, että oppisopimusopiskelu voisi olla mulle ihan sopiva tapa opiskella ja niitä paikkojakin taitaa löytyä teiltä. Okei, kyllä löytyy, mutta varmaan kannattaisi lähteä nyt tuolla työkokeilulla liikenteeseen, että etsitään sulle vaan sellainen sopiva työtehtävä, missä pääset alkuun ja lähdetään siitä sitten sen jälkeen kartoittamaan niitä jatkopolkuja, mutta polkuja kyllä löytyy. Hieno homma. Ja hei, siivousalan työtehtävien lisäksi niin kyllä mua kiinnostaisi ihan niin kuin kirpparihommat ja joo. En ole kyllä keittiötyötehtäviä ikinä tehnyt, mutta sekin kiinnostaisi. Okay. Pääsisinkö mä kokeilemaan vähän ehkä useampaakin? Jos mä voisin olla vaikka vähän pitemmän jakson siinä työkokeilussa, niin vähän useampaa eri juttua, niin jos siitä voisi löytyä sitten se ala ehkä, mitä mä lähtisin sitten oppisopimuksella opiskelemaan. Joo, kyllä meidän kannattaa tehdä semmoinen mahdollisimman monennäköistä työtehtävää, niin pääset vähän itsekin kartoittamaan, että mikä on se sun juttu. Koitetaan löytää se, että mikä kiinnostaa. Hieno homma. Kuulostaa hyvältä. Näillä liikenteeseen ruvetaan täyttämään työkokeilusopimusta. Yes. No niin, terve! Terve! No niin, täällähän sitä ollaan työn touhussa. Miltä se on tuntunut tämä työkokeilu? Tosi kivalta. Tää on lähtenyt ihan mahtavasti liikkeelle ja kyllä tässä on oppinut ihan paljon, että tää oli ihan vanhastaankin tuttua, mutta sitten mä oon oppinut uusia työtehtäviä. Mä oon maalannut täällä ja auttanut sitten vähän muitakin työntekijöitä, jotka tässä on ollut, avustanut niin kuin näissä hommissa ja mä oon alkanut ihan nämäkin hommat kiinnostamaan, että jos mä lähtisin vaikka pintamaalausta opiskelemaan oppisopimuksella. No niin, sekin on ihan mahdollista. Ootko sä miettinyt sitä jatkopolkua tästä, että mitäs jos sä lähtisit vaikka oppisopimukselle, että miltä semmoinen maistus? Joo, ja sain jo vähän tässä tietääkin, että Pokeilla on semmoisia mahdollisuuksia, Gradialla on semmoisia mahdollisuuksia, että nyt täytyy vaan vähän sitten ottaa tarkemmin selvää, että kummasta löytyisi semmoinen paikka, joka olisi mun paikka. Joo, sun täytyy varmaan tuo palkkatukiasia vielä siinä selvittää. Jos olet yhteyksissä sinne päin, niin kysy se vielä, niin päästään sitten tässä taas eteenpäin. Mutta tehdään tämä jakso jo loppuun ja sitten katsotaan uudet kuviot tästä eteenpäin. Jos kiinnostaa, niin kaikki on mahdollista. Mites jos mun pitää ihan sitten livenä mennä käymään siellä Keski-Suomen TE-toimistossa ja vähän jännittää se homma, niin tulisiko se mun kaveriksi mukaan? No ilman muuta kyllä, mä joudan ihan vallan mainiosti, sitä vartenhan me täällä ollaan, että autetaan eteenpäin. Kiva juttu, hei. Se olisi tosi mahtavaa. Että